lot of people just play otherwise. Ensimmäinen NHL paljon pelattuna. Minkälainen kokemus sitten oli? No hieno kokemus. Ei voi sanoa kuvalla, että oli siisti. Tuli myös ensimmäinen NHL-maali. Kerro, miten se maali syntyi. No, oli vahingossa kiekkoa ja se meni siitä sisään. Että, hieno juttu. Mikä oli ensimmäinen ajatus, kun huomasit, että kiekko on todellakin maalissa? No, mikä yleensä on, kyllä se aina siisti homma, jos maali sattuu tekemään. Ja joukkueena pelattiin muutenkin hyvä peli, varsinkin tiimistä kaksi erää, niin oli siisti peli. Kerro vielä, jännittikö paljon ennen? No en mä tiedä jännittikö, että oli siistiä ja innossa oli ja ei mennyt housuissa pysyä, mutta en mä tiedä jännittymisestä. Kiitos. Kiitos.